Niin, hän joutui käyttämään tulkkia, että hän sillä tavalla, hän ei venäjän kieltä osannut kyllä, että hän osasi tämmöisiä erillisiä sanoja. Ihan tämmöisiä jokapäiväisiä kielenkäytön sanoja, kuin kiitos ja olkaa hyvä ja näkemiin. Ja nekö riitti sitten siihen? Ja monta kertaa hän kysyi minultakin aina, että miten se sanotaan venäjäksi. Ja hän pyrki niin kuin sillä tavalla luomaan sellaista kuvaa kuitenkin, että hän on kiinnostunut. Kun Kekkonen tiesi, että näitä venäläisiä johtajia naurattaa, että mitäs me komsomolit, niin sitten hän aina jälkeenpäinkin tietyissä tilanteissa aina käytti tätä. Tai sitten hän saattoi käyttää semmoista sanaa kuin zuliki. Sehän menee venäläisille perille, niin kuin sä tiedät. Esimerkiksi Kostamuksessa, kun oli se sopimuksen allekirjoittaminen, ja sitten kun siinä istuttiin pyöreän pöydän ääressä, ja siinä sitten jokaisen piti niin kuin esittää mallia ja sitten juoda jonkun hyvän asian mallia, niin kuin venäläiseen tyyliin ehdottomasti kuuluu. Ja sitten kun Kekkonen huomasi, että joku ei niin kuin tyhjentänytkään sitä maljaansa, niin Kekkonen sanoi, että zuliki. Niin se kun nauratti Kasikin ja muita venäläisiä, että ja varmaan ihmettä, että mistä ihmeessä toi Kekkonen tuommoisia niin kuin tietää. Että nämä on niiden ihan semmoisia inside juttuja, ja niitä piti rangaista sitten niitä, jotka ei juonut sitä maljaa loppuun. Ne oli tämmöisiä erillisiä.